Mitä sinä kaivelet? Meidän piti lähteä rannalle. Tulen kohta. Vietkö kukaan äitisi puutarhaan? Mm. Minä lähden nyt, mummimamma, mutta palaan niin pian kuin mahdollista. Lepäilehän kunnolla. Me kyllä huolehdimme pikkusiskostasi. Paljon kiitoksia. Myy, mitä sinä teet? Näki kengästä saisi hienon saippuavadin. Kultaseni, minä tarvitsen sen kukkapenkkiin. Eihän tässä nyt näe mitään kukkia. Odotas, että saan kaiken valmiiksi. Kukat istutettua ja niin poispäin. Kuule, myy, älä sitten hermostuta muumeja liikaa. Olenko minä sitten hermostuttanut jotakuta? Joka ikistä tähän mennessä. Ei löydy toista kolkkaa kamaralta, minne yhtä mieluisasti lähtisin. Ei kummituskaan tunnu kamalalta, jos muumilaaksossa sen näkisin. On talven jälkeen kuumat kesän huikut, syvän sinisenä meri loiskuttaa. Olkaa varovaisia! Ei koskaan tiedä, ei mitä pohjassa vaanii! Siitä otetaan selvään! Joten paa mukaan uuteen aina houkuttaa. Muumit ja muumien maan, jokainen tuntee pian omanaan. Muumit ja muumien maa vie maailman lapset seikkailemaan. Voi täällä nähdä riemun tuolla kauhun. Vuoren huiput yltää melkein taivaisiin. On aika hermoinnin aika naurun. Oikea luola, ja minä löysin sen. Kun metsän kuiske huokuu seikkailuita, kun aika tuntuu jääneen paikalleen, voi olla vapaa loukkaamatta muita. Ja siksi muumilaakson retken tein. Löysin helmen. Minäkin tahdon, missä niitä on? Tulkaa äkkiä! Olen tehnyt suuren löydön, mutta en kerro, mikä se on! Nipsu on löytänyt jotain suurta! Se on suurta vain nipsusta! Näyttää tulevan sade. Hyvä, tavaton. Sait kukkapenkin jo valmiiksi. Niin, lapset auttoivat ja toivat näkinkenkiä. Ja minä sain sillan valmiiksi. Sehän on hienoa. Minä löysin valtavan helmen. Minäpäs löysin luolan. Mutta sinä et uskaltanut mennä sinne yksin, vai mitä? Ha, vai en uskaltanut? Olen iloinen, että päätimme jäädä tähän laaksoon. Niin, täällä on kaunista ja olet rakentanut meille hienon talon. Toki se kelpaa. Jäämmekö me tänne ikiajoiksi, isä? Etkö tahtoisi? Sinä ja äiti olette nähneet maailmaa, mutta minä en ole. Uskomatonta nipsu, joko sinä söit? Oi en, hai lisää. Tietysti. Moi. Todella kaunis helmi. Sait hyvän lahjan, mamma. Kiitos, muumi Peikko. Minä panen tämän helmen säilöön sinun varallesi. Miksi? Voihan olla, että sinä joskus vielä kohtaat jonkun, jolle kaikista mieluiten lahjoittaisit helmen. Tarkoitatko jotain tyttöä? Tytöt eivät kiinnosta minua. Arvaapas mitä?
Minä ottaisin mielelläni helmen lahjaksi. Hyvää iltaa. Minä olen piisamirottaja, tunnettu filosofina. Haluaisin huomauttaa, että siltarakennelmanne on tuhonnut kotini joen töyrässä. Filosofille toki on hertaa sen yhden tekevä, onko hänellä koti vai ei. Mutta filosofikaan ei tarvitse kaiken aikaa olla kuin uitettu rotta. Tämä menee ehdottomasti liian pitkälle. Näin on. Olen vilpittömän pahoillani. En aavistanut, että sillan alla asui filosofi. Tämä on minulle kunnia. Käykää sisään. Vaimoni sijaa teille vuoteen. Kotini oli vain kolo, mutta viihdyin siellä vaikka yhden tekevää sekin. Ei hullumpaa. Olen haistanut ilmassa jotain kummaa viime aikoina. Aavistuksia. Oletteko tekin havainneet? Ai ette? Jaa. Siis ette. Ehkä sen tuntevat vain filosofit, koska heidän täytyy ajatella alin omaan. Aivan kuin jokin voima jylläisi pääkopassa. Mamma, tunnetko sinä? En oikeastaan. Ja entäs tämä sade? Kuinka niin? Älkää yrittäkö väittää, että se on mitään luonnollista sadetta. En pidä epäluonnollisista sateista. Sade kuin sade. Tämä vain sattuu olemaan tavallista märempi. Tiedän, mitä tiedän. Vihdoinkin sade lakkasi. Voi taivas! Tämä on katastrofi. Hei, piisamirotta! Miksi kaikki on tullut mustaksi? Hyödytöntä murehtia, koska mitään ei voi tehdä. Mitä se musta on? Tahdotko tietää? Tahdon. Avaruudesta laskeutunutta nokea. Avaruudesta? Se on huono enne. Merkillinen sattumus. Avaruudesta lentänyttä nokea. Pötyä. Jossain palaa. Filosofi ei tiedä arkipäivän asioista. Miksi hän pelästytti turhaan muumipeikon? Pelästyitkö sinä? No en minä oikeasti. Piisamirottaa vaivaa kotinsa menetys, vaikka hän ei myönnä sitä. Pappa, etkö voisi pyytää, että hän puhuisi mukavista asioista tai pysyisi vaiti? Oi mielelläni. En ole oikein ikinä luottanut filosofeihin. Piisamirotta lähti tekemään havaintoja. Typerä nainen. Ei siivoaminen mitään auta. Tuhon aika on tullut. Onnettomuus on täällä. Ei silti, että sillä olisi enää mitään merkitystä. Viimeinen tuomio lankea kaikkien meidän päällemme. Kaikki ovat jo näköjään jalkeilla. Tämä tässä on taivas ja tämä on aurinko. Nämä pikkulevät ovat tähtiä. Tämä pieni mureen on oma planeettamme. Eikö olekin vaivainen tämä maa loputtomassa avaruudessa? Loppuuhan avaruus jossain. Eikä lopu, se jatkuu loputtomiin. Vain filosofi pystyy tajuamaan sen. Siellä on säkkipimeää ja kammottavia mustia aukkoja, jotka ovat käsittämättömän syviä. Kuulostaa epämiellyttävältä. Minulla on nälkä. Syö. Maailmankaikkeudessa on myös muita aurinkokuntia. Pöytä on liian pieni. Ja onko niitä aurinkokuntia paljon? Lukematon määrä. Maailmankaikkeuden kannalta on siten aivan yhdentekevä, jos pikkuplaneettaamme kohtaa onnettomuus. No jaa, arvoisa piisamirotta.
Muista aurinkokunnista me emme niin välitä. Noin sanovat ne, jotka eivät ole opiskeleet filosofiaa. Te kuvittelette olevanne tärkeä. Minkälainen se katastrofi on? Minä en halua minkäänlaisia katastrofeja. Mm-hmm. Vai tähtitorni? Aivan niin. Yksinäisillä vuorilla on kuulema tähtitorni. Tiedetäänköhän siellä katastrofista? Luulisin. Siellä on valtava kaukoputki, jolla voi tutkia kaikkea. Mustia aukkoja. Mene kysymään oppineilta, miten avaruudessa voi olla aukkoja. Saanko lähteä yksin? Mikset saisi? Minä tulen mukaan! Liian pitkä matka pikkujaloillesi. Minä liikutan jalkoja paljon nopeammin kuin muumipeikko. Entäpäs Nipsu? No jaa, minä... Sinua pelottaa! Ei! Älä pane sanoja suuhuni, minä en koskaan pelkää! Hyvä. Lähdetään sitten heti paikalla matkaan. Olkaa varovaisia! Pitäkää hauskaa! Yksinäisiä vuoria ei edes näy vielä! Älä ole typerä! Me emme ole kävelleet vielä tuntiakaan! Mitä auringolle on tapahtunut? Se näkyi viimeksi aamulla. Mihin sitä tarvitaan? Minulla on nälkä! Katsokaa! Hattimatteja! Merkillisiä otuksia! Pian tulee pimeä! Minä olen väsynyt ja nälkäinen! Yksinäiset vuoret ovat näin kaukana. Minä viis veisaan teidän typerästä tähtitornistanne. Minä vietän yöni tässä. Se on varma. Mennään hiukkasen eteenpäin. Minä en pysty liikkumaan askeltakaan. Jalkani ovat rakoilla, pääni sumea ja pyörryksissä. Katsokaa tähtitorni. Typerys, se on teltta. Sisällä palaa lamppu. Ehkä siellä on ruokaa. Joku soittaa huuliharppua. Se joku ei ainakaan pelkää. Sinä siellä. Halo. Hauska nähdä matkamiehiä. Onko teillä kahvia mukana? Totta ihmeessä. Täällä sitä on. Minun ikiomassa repussani. Minä olen Nipsu. Ja minä Muumipeikko. Minä olen Myy. Ja minä Nuuska Muikkunen. Asutko täällä ihan yksin? Minä asun siellä ja täällä. Milloin missäkin. Tänään olen täällä, huomenna jossain muualla. Me olemme kaikki matkalla tähtitorniin ottamaan selkoa katastrofista. Ahaa, minäkin olen kuullut huhuttavan pyrstötähdestä. Pyrstötähdestä? Olen kuullut kerrottavan siitä. Se on tähti, jolla on pitkä leimuava pyrstö. Se syöksyy tyhjän ja pimeän avaruuden läpi. Siitäkö on lähtöisen tuon paksun pilven takaa kumottava kajo? Siitä juuri. Toiset tähdet kiertävät rauhallisesti radallaan, mutta pyrstötähti voi syöksyä minne vaan. Vaikka tänne. No, mutta mitä silloin tapahtuu? Luulen, että toivoisitte olevanne muualla. Voiko tähti osua minuun? Osuu, kehen osuu. Ei siihen voi vaikuttaa. Pyrstötähti ei saa osua minuun, ei! Miten sinä voit tietää asioista niin paljon enemmän kuin piisamirotta? No, hän asustaa kolossa, mutta minä kiertelen ja tapaan ihmisiä ja kuuntelen heitä. Tässä, otatteko lisää kahvia? Milloin se pyrstötähti tulee? No sen te saatte selville tähtitornista. Ah, maistui hyvälle. Pyrstötähti siis tulee? No ei se ihan äkkiseltään tänne tipahda. Voitte ihan rauhassa jäädä yöksi telttaani. Ja lähdetään huomenna kaikki yhdessä tähtitorniin. Varokaa! Monet kivet ovat irrallaan. Katso vähän, mihin astut, sekin on helo! Tällä lailla pysyn elossa edes pyrstötähden tuloon asti. Niin, sinähän voit kuolla, jos katsot alas! Pidä huolta omista askelistasi. Onko tämä ainoa tie tähtitorniin? Ehkä ei, mutta lyhin se varmasti on. Tulkaa perässä. Me emme ehdi tänään perille. Emme niin. Torni on liian kaukana. Älä kitise! Varokaa, tästä polku käy kapeammaksi. Nipsu, sinulla on huvittava tyyli.
Minun on pakko pitää silmät kiinni. Huhhuh. Mitä sanotte? Eiköhän levähdettäisi tässä hetkinen. Mihin kummaan Nipsu jäi? Nipsu, vauhtia töppösiin. Siinä voi jo astella pelkäämättä. Nipsu kävelee koko loppuelämänsä kuin taskurapu. Jätä minut jo vihdoin rauhaan. Oh, kurja olo. Minä annan varmaan kohta yleen. Älä vingu! Riittää kun tuuli vinkuu! Minne päin nyt, Nuuskamuikkunen? Jaa, tuota polkua vasemmalle. Ohitamme rotkon, joka on täynnä granaatteja. Granaatteja? Niin, ja ne kimmeltävät auringon paisteessa. Satumainen paikka. Nipsu, me tulemme rotkoon, joka on täynnä granaatteja! Minä tahdon teetä ja isolla ja voileipiä ja pehmeää vuoteen, enkä mitään tylsiä kukkia. Pölkkypää! Granaatit ovat jalokiviä! Jalokiviä? Hei, missä niitä jalokiviä on? Saako niitä ottaa noin vain mukaansa? Onko niitä paljon? Kohta näet. Kuljemme pian niiden ohi, mutta levätään vähän ennen kuin jatkamme matkaa. Ovatko granaatit sinun? Ovat, kun katselen niitä. Minä omistan kaiken kauniin, mitä katselen ja kaiken, mistä iloitsen. Hyvä. Siinä tapauksessa minä aion katsella granaatteja. Etkö sinä aiokkaan levätä? Minkä takia? En ole hiukkaakaan väsyksissä. No niin, nythän poimii kauneimmat granaatit. Kerää vain granaatteja, mutta ole varovainen, rotko on syvä. Kyllä minä selviän. Minä olin typerä, kun menin paljastamaan Nipsulle, että granaatti ei ole kukka. Säikettä. Mitä tahdot saavuttaa, ystävyyttä mammonaa, joka kerran valinnon sinä päätät. Koko rotko täynnä jalokiviä. Et raha onnen tarvitse, usein ahdistavansa. Sydäntäsi tottele. Eihän tämä ole unta. Ihanaa. Minä otan ne kaikki. Riemuitse. Kaikki. Nämä ovat vain sirusia. Minä tahdon kerätä vain isoja. Otan isoimmat ja kauneimmat. Eikä niissä saa olla säröjä. Niitä on liikaa. Nämä ovat liian pieniä. Mutta tässä on kauniita. Minä olen ikionnellinen. Oh, vaikea valita. Mikä säikke? Tässä vasta on. Se on niin ihana, että aivan sokaistu sen loisteesta. Oho. Apua! Nipsu! Mene pois! Hus pois! Älä tule lähemmäksi! Hampaat irti repusta! Siinä on meidän muonat! Heiti granaatin! Nipsu! Auttakaa minut ylös! Hirviö havuaa granaatteja, niin eikä päästä irti! Jätä granaatit! Niiden takia ei kannata tulla syödyksi! Minusta kannattaa! Minä uskon, että Lisko ei ollenkaan välitä granaateista. Sinä itse olet sille makupala. Minua se ei saa, eikä granaatin sirpaleitakaan. Vannon sen. Senkin iljettävä matelia. Minä olen vahvempi kuin sinä. Hyvä!
Nipsu piristyy. Ole onnellinen, ettei jättiläisrisko syönyt sinua. Jalokiveni. Noin siinä juuri käy, kun haluaa omistaa. Minä vain katselen kaikkia esineitä. Ja sitten kun lähden pois, ne ovat minulla päässä. Eihän kaikkia tarvitse mukanaan raahata. Granaatit olisivat kulkeneet repussa. Ei ole ollenkaan sama katsella kuin kosketella ja järjestellä niitä. Vain tuommoinen tohelo voi palata ilman ainuttakaan granaattia. En olisi osannut kuvitella tänne järveä. Hei, älkää keinuttako, tai minä luiskahdan yli laidan. Se olisi hyvä! Nipsu, olemme melkein perillä. Yksinäiset vuoret ovat edessä. Tulemmeko lähemmäksi ollenkaan? En näe mitään. Näkisit, jos tuota sumupilvää ei olisi. Minä luulen, että olemme eksyksissä. Heps, pääsemme pian pilven yläpuolelle. En minä usko, että tahdon. Tahdotpas. Ei sumupilvi voi yhtäkkiä loppua. Voi. Tähtitorni on rakennettu näin korkealle, koska täällä on aina kirkas taivas. Onko sinun pakko toitottaa koko ajan, että olemme korkealla? Oho! Mikäs se tuolla on? Kimmeltää kauniisti. Mustaa jäätä kallion kielekkeellä. Älä kerro enempää. Mikä se on? Näyttää rannerenkalta. Luistaa kuin kulta. Kultainen nilkkarengas. Nilkkarengas? Kultainen? Se on sellainen nilkkaan pujotettava rengas. Minä tiedän, kenen se on. No, kenen? Tunnetteko Niiskut, siskon ja veljen? Minä en tunne. Niiskun äiti ja Niisku ovat nimittäin hyvin samannäköisiä kuin sinä, muumipeikko. Niiskun äiti? Hän on oikein sievä neito. Tuikkivat ruskeat silmät ja kullankeltainen otsatukka. Otsatukka? Hän pitää kukkaa korvan takana ja tuota rengasta vasemmassa nilkassa. Minulle se on liian iso. Niisku on tietääkseni matkalla tähtitorniin tutkimaan pyrstötähteä. Hän on tieteilijä. Entäs niiskuneiti? Kukat kiinnostavat niiskuneitiä enemmän kuin pyrstötähti. Hän on varmaankin poiminut täällä kukkia. Ja pudonnut alas. Kamalaa, hänestä on tullut muhennosta. Älä! Minä haen renkaan. Ole varovainen. Älä irta itseäsi köydestä. Hupsis! Laskikaa lisää köyttä. Nipsu tulee alas! Ei, ei. Minä olen ankkurina. Mene sinä. Muumipeikko! Vielä vähän matkaa. Kiirehtikää, minun voimani hupenevat. Saitko nilkkarenkaan? Melkein. Otteeni kirpaa. Sain sen. Oh, joo. Vauhtia, Nipsu. Meillä on hieman kiire. Kuulen, nuuskamuikkuna, jos minua työnnetään tuolla lailla jalkani menevät hyytelöksi. Minä en ole mikään seikkailijatyyppi. Nyt nousit. Viimeinen pitnistys. Pian olemme huipulla. Tuoko se tähtitorni on? No, nuuskamuikkuna, mikä noista on pyrstötähti? En tiedä. Vai et tiedä, vaikka luet kirjoja. Luulen, että meidän täytyy katsoa kaukoputkella. Jos pystytähtiä ei vielä edes näy, niin miksi meillä on niin kova kiire, sanos, muumipeikko? Mm. Mitä sanoit? Älä unelmoi siitä pöllöpäästä, me olemme perillä. Hyvää iltaa. Hyvää iltaa. Sinäkö taas? Häivy! Olen kertonut sinulle kaiken, minkä tiedän. Minä en ole ollut täällä koskaan ennen. Ihan totta. Mahdollisesti et ilmeisesti olekaan tyttö. Kävikö täällä tyttö?
tyttö? No, häntä kiinnosti enemmän nilkkarengas kuin pyrstötähti. Oliko hänellä kullankeltainen otsatukka ja pitikö hän kukkaa korvan takana? Pyhät plejaadit, mieltäni vaivaavat kiintoisammat asiat kuin vähäjärkiset neidit. Upea pyrstötähti on tulossa. Se lähestyy. Oi mitä moukkamaisuutta. Olet haaskanut 34 sekuntia aikaani. Hirvittävän röyhkeä. Voi, voi. Mitä sinä sait selville? Paljon. Sano mitä? Niiskuneiti on käynyt tähtitornissa ja puhunut nilkkarenkaastaan. Älä nyt taas aloita. Sinä olet tosiaan tärähtänyt. Minä menen nyt kysymään. Hyvää iltaa. Häh? Minä ja ystäväni olemme tulleet katsomaan ihmeellistä tähtitornianne. Olemme lukeneet paljon teistä ja pyrstötähdestä. En ole tyystin tuntematon. On huhuttu, että pyrstötähti nimettäisiin minun mukaani. Hienoa! Pyrstötähti ottaa varmaan mieli hyvin itselleen kuuluisan tähtitieteilijän nimen. Jaa, ilo on lyhytaikainen. Tahdotko nähdä pyrstötähden? Antaako professori minun katsoa? Mielelläni. On innoittavaa nähdä pyrstötähden viuhuma kohti kuin leimuava hirviö. Jos sitä vain kertoisi. Tähti kasvaa päivä päivältä. Jos se ensin näytti kärpäseltä, niin nyt se on suuri kuin pikajuna. En pidä pikajunista. Älkää näyttäkö pyrstötähtiä. Etkö tahdo nähdä upeaa pyrstötähtiä? Minulla on niin heikot silmät. Näet huonosti vain. No, siihen löytyy apu. Katsokohan Nipsu kaukoputkella? Minä kiipeän ylös. Niin minäkin. Näetkö jotain? En näe mitään. Aseta toinen silmä lähelle linssiä. Ja sulje toinen silmä. Ai, tällä tavoin? Juu, juuri noin. Toisella silmällä. No, näetkö nyt? Näin, sehän... Mitä sanot? Sehän palaa. Se on kuuminta, mitä voi kuvitella. Kuuminta? Nipsu, anna minun katsoa. Kuka sinä olet? Ystävä, pyrstötähti kiinnostaa meitä. Hyvin järkevää. No, katso. Pyrstötähden vauhdista ei luonnollisestikaan voi täältä saada oikeaa käsitystä. Minä kyllä saan. Mitä sitten tapahtuu, jos pyrstötähti putoaa päällemme? Ai, tapahtuu. Niin mitä? Sen juuri me tahtoisimme tietää. Ei aavistustakaan. Miten niin? Se ei ole minun erikoisalani. Minä olen tähtitieteilijä. Kysykää kansantieteilijöiltä. Mutta minne pyrstötähti putoaa? Voihan nenä! Siinä se kiinnostavuus piileekin. Melko varmasti tänne. Meillä on erinomainen tilaisuus tutkia sitä. Oi. Milloin se tapahtuu? Laskelmieni mukaan elokuun 7. päivänä kello 8.42, tai ehkä 4 sekuntia myöhemmin. Voimme havainnoida sitä vielä 2 päivää. Olen niin jännittynyt. 2 päivää! Hei, tie on vaarallinen! Varo, Nipsu! Vai 2 päivää ehtiä takaisin Muumilaaksoon! Auttakaa! Pudotan alas! Me tulemme perässä! Kytketään itsemme kaiken varalta köydellä toisiimme. Minun täytyy löytää se tyttö. Oho, varo! Anteeksi, unohdin köyden. Minne sinä menet? Aion löytää niiskuneidin. Niiskuneidin? Sen pöllöpää, joka on kadottanut nilkkarenkaan. Hän ei tiedä, että olen löytänyt sen, vaan jatkaa etsimistä. Nipsu, avaa solmu. Minun täytyy päästä vapaaksi. Suloinen ääni. Se on kummitus. Auttakaa! Sinä unohdin köyden. Niiskuneiti huutaa apua. Et saa! Minä en jaksa juosta enää. En jaksa. Huutaa apuun! Pensaikon takana.
Oi, älkää! Kiireesti! Katkaisen minultakin. Niin ja minulta! Apua! Y ja Nipsu jäävät tänne. Muumi Peikko, odota minua! Nipsu, herää! Tätä ei saa jättää näkemättä! Arpi! Varo, se puree! Iskuneiti! Ei, ei hän makaa tuolla! Päästä minut! Tuo hirveä bensas ahmii sisareni suihinsa. Ei, minä olen täällä. Muumi Peikko! Ota minusta kiinni, niskuneiti. Huolesi ovat ohi. Älä pelkää, minä olen täällä. Ihan kuin angostura puu. Mikä se on? Valtavan suuri hyönteisiä syövä kasvi. Hei, minun sisareni ei ole hyönteinen. Päästä hänet. Niiskut ovat hyvin myrkyllisiä. Onpas nälkäinen angostura. Nyt minä sen keksin. Senkin vanha homeinen tiskirätti. Tottele minua. Katala härski maneetin maksa. Nyt bensas syö meidät. Onko tuo muka hyvä ajatus? Suututetaan bensas, niin se käy meidän kimppuumme. Sinun vuorosi sanoa jotain ilkeää. Idiootti! Niin juuri, idiootti! Jatka! Idiootti angostura! Angostura! Älylahjasi ovat täysin mitättömät. Senkin lakastunut vesililja, lellitty villakko, surkea torakan kakka. Käyppäs kimppuumme. Sanon vielä kerran, että olet idiootti, idiootti. Et saa meitä kiinni, olet liian hidas. Ei sinua kukaan pelkää. Lä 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 lä. Tule tänne, jos uskallat. Tule, tule! Etpäs uskalla, etpäs uskalla! Syö sinä vaan edelleen kärpäsiä, ettei saa vatsanpuruja! Niiskuneiti, nyt pakoon! Oi kiitos! Ai, nyt se syö minun häntäni! Odotas! Ai, ai se tekee kipeää! La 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 la! Sattuu, se puree! Antakaa minun järjestää asia! Myy, älä! Minä puraisen! Juokse henkesi edestä. Hirviö tulee! Ja Nipsu ei karkaa minnekään! Myy, älä kurista! Sekin kurjaa Aspinistra! Myy, varo! Muumi Peikko, ota! Kiitos. Siitä saat. Hurjan terävä linkkuveitsi. Oi hienoa, Muumi Peikko! Ei lopeta! Se oli hieno esitys. Muumi Peikko on vahva. Ei, kaikki se on ohi. Se oli tehtävä. Jos vielä vilkaisetkin niiskuneitiin, tulee tupeen rapinat. Kiitos. Olen etsinyt nilkkarengasta kaikkialta. Ja minä taas olen etsinyt sinua. Olen niin onnellinen. Mitä sinä tapitat? Otsatukkaasi. Aja. Minä lähden nyt kotiin. Miksi et tulisi meille? Missä sinä oikein asut? Kauniissa laaksossa isän ja äidin kanssa. Isä on rakentanut meille talon ja minä olen pystyttänyt puutarhaan keinun sinua varten. Herttaista. Muumi Peikko, miksi et kerro hänelle luolasta? Myöhemmin kenties. Niin, voimme kyllä liittyä seuraanne, mutta ensin pari kysymystä. Saavummeko Muumilaaksoon ennen kuin pyrstötähti törmää meihin? Ja jos saavumme, mitkä ovat mahdollisuutemme jäädä eloon? Meidän on jäätävä eloon, koska olen juuri löytänyt valtavan hienon luolan. Jos menemme oikeaan luolaan, jäämme varmasti eloon. Aivan. Olemme turvassa luolassamme. Minun luolassani. Se oli älykäs ajatus, niiskuneiti. No hyvä on. Lähdetään luolaanne. Se on minun luolani. Minun. Oi, oi. Kompassin neula pyörii. Vaihda paristo. Niin.
pyrstötähti lähenee. Eikös joessa pitäisi olla enemmän vettä? Oi, sinä huomaat kaiken. Enpä tiedä. Kyllä tässä kaikki sen huomaavat. No, ehkäpä huomaavatkin. No niin. Mutta niiskuneiti yksin sanoi sen. Minua hyökättää! Pyrsötähti lähestyy väistämättä. Minusta on paras olla katsomatta sitä. Viisas ajatus. Käy jo nukkumaan. Minä ainakin painun petiin. Jättäkää minullakin räiskäleitä. Syön aamulla. Onko meillä varmasti oikea suunta Muumilaaksoon? Ole huoleti. Tiedä, missä pohjantähti on. Se jää aina vasemmalle. Ja meri tulee vastaan. Ja sitten lähdemme etelään. Tässä tilanteessa jätän suunnistuksen mielelläni sinun harteillesi. Minä luotan sinuun, muumi Peikko. Niin, sisareni tarvitsee jonkun, johon turvata. Niin kuin minulla on tuollainen veli. No sillä lailla. Tämä helle ja nälkä. Juurihan sinä söit! Marssi, se tarvitsee vähän välipalaa. Sinä söit 2 kertaa enemmän kuin kaikki muut. Mutta illallinen jäi väliin. Nälkä kivistää vatsaa. Oi, mitä ihmettä merelle on tapahtunut? Mitenkä kalat suhtautuvat? Voi kaunis mereni, jota rakastin. Hyvästi purjehdus, hyvästi uinti, hyvästi onkiminen. Pyrstötähti on vienyt kaiken veden. Ottakaa pitkiä askelia. Pysykää rauhallisina, älkääkä ajatelko sitä, mitä juuri teette. Minä olen ihan liian korkealla. Älä katso alas, ellet halua menettää tasapainoasi ja kaatua. Sinä opit hurjan nopeasti kävelemään puujaloin. Minusta on helppo olla ajattelematta, mitä teen. Yykaa, yykaa! Minä olen hämähäkki! Mitäs nyt? Merirosvolaiva, ehkä. Sittenhän siitä voi löytyä vaikka aarteita. Sanoitko aarteita? Minä näen jotain kimmeltävää. Mitä kummaa se voi olla? Varomy, voi olla hirveän vaarallista mennä lähemmäs. Totta. Jokin siellä kimmeltää. Odota tässä, niin käyn tarkistamassa. Hyvin vaarallista. Löysin jalokivillä koristellun tikarin. Hurraa! Löysin jalokivillä koristellun tikarin. Nipsu on löytänyt jotakin. Rupean kantamaan sitä vyölle. Erinomaista. Sittenhän minun ei enää tarvitse suojella sinua. Minäkin tahdon löytää aarteen. Oho, hylky on täynnä vettä. Ai, apua! Onko kaikki hyvin? On. Vesi on mukavan viileä. Mitä sinä teet? Katso, mitä minä löysin. Kauniin peilin. Peili tuskin on ainoa esine. Hylkyhän voi olla täynnä aarteita. Aika pimeää. En tiedä, mikä täällä odottaa. No jaa. Onko siellä kaikki hyvin? On! Katso, mitä minä löysin veden alta. Onpa kaunis peili. Nuuskamuikkunen, autatko hilaamaan niiskuneidin ylös? Niiskuneiti, ojenna minulle kätesi. Pinnistä! Ylentyy jo melkein. Pukkaa vielä vähän. Nyt, noin. Pikkiriikkisen vielä. Nyt vauhtia, niiskuneiti. Lankut ovat liukkaita. Niiskuneiti, ponkaise päälaelleni. Tulehan ylös. Kiitos, Nuuskamuikkunen. Minä pelastuin taas. Oi! Muumipeikko, kapua äkkiä ylös. Varo! Pelastaudu! Hei, mitä siellä tapahtuu? Ei mitään. Älä tule! Oho!
vai niin? Tuolla lailla! Apua! Mitä minä nyt teen? Oh, mustikalla sieppaa kummankin. Ja vain minä voin auttaa. Päästä irti, vai minä puraisen niin, että sinun musteesi valuu mereen! Kuulitko, mitä myy sanoi? Jollet heti päästä, heitä paiskaa peilin päin naamaasi. Tavaton se teki, mitä käskin. Eipäs vaan, se sokaistui peilistä. Mustekala pelästyy, koska tiesi, että olin tosissani. Älä ole tylsä, katso vaikka. Olit oikeassa. Peilataan suoraan sen inottaviin silmiin. Hienoa, se onnistui. Haluatko vielä yrittää? Oi, se ei tehonnut! Hei! Näin! Olen pahoillani, mustekala. Minä peilaan taas. Mitä te oikein teette? Siitä saa! Ja siitä! Ja siitä! Ja siitä! Pyrstötähti ilmeisesti aiheuttaa pyörremyrskyjä. Kaikkihan sen tietää! Älkää kinatko. Kiirehditään. Juu, me olemme melkein perillä! Älkää kuhdaiko! Olemme ihan lähellä Muumilaaksoa. Oletko sinä uinut täällä? Olen. Harmi, etten voi näyttää sinulle kauniita laineita. Kaikki ovat liikekannalla. Tuo väenpaljous on nähtävästi Muumilaakson asukkaita. Hei, katsokaa! Tuolta tulee poliisimestari! Mitä te vielä täällä teette? Alkakaa laputtaa pian! Me kävimme ylhäällä tähtitornissa ja nyt me tiedämme pyrstötähdestä kaiken. Jos joku haluaa kysyä jotain. Minä tiedän, että se on tulossa. Enkä taatusti halua kuulla siitä sanaakaan. Aika rientää! Pankaa juoksuksi! Oitis, kuulitteko? He ovat hädissään. Tuon muuttamisen jälkeen Muumilaaksossa ei ole enää ketä. Paitsi äiti ja isä. He odottavat minua kotiin. He eivät ole unohtaneet sinua, vaikka sinua on kyllä aika vaikea unohtaa. Kukas nyt tulee? Pysähdy! Pysähdy! Ai, ai, ai! Oi, oi! Päivää, talonpeikko! Saanko kysyä jotain? Ai, sieltä! Varo! Hän tarvitsee pyöränsä jarrut! Et kai satuttanut itseäsi? Sinä seisoit keskellä tietä. Anteeksi, mutta sinun on kerrottava minulle... Minulla on kauhea kiire. Kaikki pakenevat. Onko Muumilaaksossa enää ketään? Vastaa, se on tärkeää. No kuka tänne jäisi, kun kaikki kiiruhtavat pois päätä pakkaa? Eikö ketään? Ei, minä olen viimeinen. Kiitos! Joo, mitä minun... Mitenkään sanoa? Joo, niin joo! Hän jarruttaakin nenällään! Muumipeikko, muistin juuri. Muumi mamma ja muumi pappa ovat siellä. He halusivat jäädä kotiinsa. Tiesin sen. Minä tiesin. Luojan kiitos. Unohdin heidät, koska yleensä unohtelen asioita. Kiitos ja anteeksi. Että vein aikaanne. Hei! Älä aja liian lujaa!
Nyt meidän on kyllä joudutettava askeliamme. Kuulkaa, suokaa anteeksi! Voimmeko olla avuksi? Voitte. Mistä moinen tohina? En pysty järjestelemään postimerkkiäni tässä hullujen huoneessa. Mitä oikein tapahtuu? Se törmää tänä iltana täsmälleen kello 8.42. Mikä se? Oli mikä oli, se on joka tapauksessa hyvin epämukavaa, koska olen juuri tarkastamassa postimerkkieni vesileimoja. Etkö tiedä, että pyrstötähti on tulossa? Ai, suoraan taivaltako? Niin, sieltä. Ja se viuhtoo meitä kohti hurjaa vauhtia. Oi ei, sehän on kamalaa. Mitä kuuluisalle postimerkkikokoelmalleni tapahtuu? Sinun postimerkkisi palaavat. Pyörremyrsky lähestyy. Maahan, ettei tuuli tempaa mukaansa. Kotimme on heti metsän takana. Sinne emme nyt pääse. Minulla on tänään syntymäpäivä. Mitä minun pitäisi tehdä kokoelmalleni? Voisin haudata sen, mutta silloin kosteus ja hyönteiset pilaisivat sen. Pidä puusta kiinni, muuten pyörimyrsky vie postimerkkisi! Muikkunen, voisiko tuulta käyttää jotenkin hyväksi? Tosiaan, tuulee Muumilaaksoon päin. Jos meillä olisi ilmapallo, ehtisimme sinne tuossa tuokiossa. Helmani! Nyt keksin teltta! Mitä siitä? Hei, mitä te teette? Mitä postimerkeilleni tapahtuu? Menemme Muumipeikon luolaan. Postimerkkisi ovat siellä turvassa. Missä tuo Muumipeikon luola sijaitsee? Minun luolani rannalla! Saan huomauttaa, että ranta on vastakkaisella suunnalla! Meidän on ensin noudettava vanhempani. He näes odottavat minua syntymäpäiväksi kotiin. Sydämelliset onnittelut! Mutta eikö mielessä ole tullut, että he ovat huolissaan? Hei, pitäkää lujasti kiinni! Sanokaa, onko minulla hyvä ote? Avaa silmäsi ja katso itse! Minä en tahdo! Se on teidän syynne, jos postimerkkini karkaavat! Ja minä sanon, että sinä putoat itselle, pidä kaksin käsin kiinni! Ja se on kyllä oma syysi! Ottako kättä, minulla luulet olevan! Toisella kädellä minun täytyy pitää kiinni postimerkki kansiosta. Postimerkkini! Hemuli! Postimerkkini! Muumipeikko! Minä luulen, että asiat ovat menossa päin Brinkkalaa! Pian lennämme kuin sinun postimerkkikansiosi! Älä yritä lohduttaa! Kaikki on menetetty! Niin, olemme pilvien yläpuolella! Mikä auringon loiste? Ei se ole aurinko, vaan pyrstötähti. Missä aurinko piileksii? Tuolla puolella! Se on kalpea pyrstötähden rinnalla! Aurinko on jo laskussa! Tuuli heikkenee. Niin mekin! Se oli aika hurja ilmalento. Pyörimyrskyt ovat hauskoja! Älä puhu minulle hauskuudesta! Helme! Muumipeikko! Täällä! Juhuu! Hyvä! He ovat tallella! Minä pelkään, että ajaudun merillemme! Minä menen hakemaan heidät! Miten? Myy! Sinulla on köysi! Tällä lailla! Myy, kerro mitä ympärillä tapahtuu ja varsinkin uskallanko jo avata silmäni! Myy ei ole täällä! Eikö? Missä sitten? Muumipeikko! Hauska yllätys! Älkää hetkitelkö! Se on äärimmäisen epämukavaa! Ole kärsivällinen, Hemuli! Me laskeudumme kohta! Oi. Kyllä lasten pitäisi jo olla kotona. Älä ole huolissasi, pappa. Kyllä he tulevat.
No? Kas piisamirotto. Katastrofi. Sitä odottaessa ne maistakaa pikkuleipiä. Pikkuleipiä tässä tilanteessa? No ehkä yksi. Miksi minä päästin hänet? Ei ole helppo olla isä tällaisena aikana. Tuho tulee väistämättä. Lapset palaavat. Muumipeikko tietää, että olen leiponut hänelle kakun. Niin, he ovat jo tulleet. Mitä? Näin juuri äsken, miten poikanne juoksi sillan yli. Muumipeikko vai? Aivan, sekalaisessa seurassa. Muumipeikko. Äiti, isä, me olemme kotona. Pystytähti tulee tänään kello 8.42. Meidän täytyy piiloutua luolaan. Teillä on ollut raskas matka. Näytätte nälkäisiltä. Se oli hirveä retki. Mistä tiedät, kun pidit koko ajan silmiä kiinni? Hirveät asiat tuntuvat vähemmän hirveiltä, kun sulkee silmänsä. Kullanmurut. Hauskaa, että olette kotona. Keitä ystävänne ovat? Ah, tämä tässä on niiskuneiti. Pelastin hänet niiskuja syövän angostuuran kidasta. Tämä on hänen veljensä Niisku. Tässä on Nuuskamuikkunen ja hän on hyvin viisas. Sitten on Hemuli, postimerkkeilijä. Ai jaha, hänellä on mukava harrastus. Ei se ole harrastus, vaan ammatti. Tai ainakin se oli ennen ammattini. Voi, voi, voi. Sitten teitä varmaan kiinnostaa vilkaista esinettä, jonka löysimme. Mamma, näytä hänelle kansio, jonka pyörämyrsky lennätti puutarhaan. Kansio? Pyörämyrskyn tuoma kansio? Niin. Minä löysin postimerkkejä jopa taikinasta, jonka olin tuonut kuistille nousemaan. Missä kansio on? Merkit ovat tietysti piloilla. Enpä usko. Ripustin ne tuonne narulle kuivumaan. Oh. Merkki, niin. Pikkuystäväni, Hemulliset on täällä. Kaikki tuntuvat säilyneen. Oi, luulin, että näkisi teitä enää ikinä. Hemulilla oli onnea. Hemuli näyttää liian onnelliselta. Voisimme avata vaikka postitoimiston. Arvelisin, että meidän on aika lähteä luolaan. Siis minun luolaani. Meidän on välittömästi päätettävä, mitkä tavarat pelastetaan. Minä tahtoisin luolan pohjapiirroksen, sillä muuten minä en voi suunnitella muuttoa kunnolla. Anteeksi, muumipappa. Veljeni on hyvin perusteellinen. Jaaha, siinä ei ole mitään pahaa. Niisku hyvä. Tahtoisitko ottaa muuton vastuullesi? Juu. Jättäkää kaikki minun huolekseni. Kallista. Oi. En osannut kuvitella, että kylpyämme on näin painava. Älkää pitäkö kovaa meteliä, ettei Niisku huomaa. Suoraan alas! Käsitelkää varovasti. Kynttiläkruunu on isoäidin peruja. Turhaa keikailua. Se murskaantuu kuitenkin. Tuleeko sitä mukaan sinne luolaan? En tietenkään. Filosofit ovat pyrstötähtien yläpuolella. Piisamirotta pois tieltä, täältä tulee! Muumimamma, otatko näkinkengät mukaan? Otan, älä unohda myöskään ruusuja. Vain pienimmät. Mutta isommatkin ovat niin kauniita. Valitaan, mutta kaikki on suunniteltu etukäteen. Kaikki on suunniteltu ja punnittu, mutta kaikki se on turhaa. Minä loikoilen riippumatossa, enkä enää odota näkeväni teitä. No, mikä siinä? Riippumatto ei ole luettelossani. Hemuli! Jätä puuhasi ja ojenna auttava kätesi. Ja niin, aivan kohta. Postimerkkien on myös muutettava. Pyrstötähti on täällä! Ei se vielä voi olla. Tähtitieteilijä sanoi kello 8.42 tai 4 sekuntia myöhemmin. Pyrstötähdet ovat säntillisiä. Mutta tähtitieteilijät ovat erehtyväisiä. Mitä jos he ovat kerta kaikkiaan tehneet laskuvirheen? Hyvin mahdollista. Vielä 2 tuntia pyrstötähden tuloon. Nipsu, oletko sinä täällä? Olen. Mitä sinä tahdot? Tietää, missä sinä olet?
Taivas näyttää mielipuoliselta. Pyrstötähti tuntuu olevan lähellä. Vipsu, oletko vielä siellä? Olen, lakkaa ahdistelemasta. Pikkumyy on huolissaan syntymäpäiväkakusta. Minkä ihmeen takia? Sehän on minun käsissäni. Kultaseni, se myytä niin kovasti huolettaakin. Eikö myy luota minun? Sehän on kauheaa. Minä sain juuri päivällistä. En voisi syödä mitään. Ainakaan paljon. Oh, pikkukisu yksinään. Miau itsellesi. Mitä sinä täällä teet? Hei! Hei, kisu, tule tänne. Nipsu antaa sinulle palan kakkua. Tule Nipsun kanssa luolaan. Kisu, katso mitä annan sinulle. Kisu, kisu! Johan nyt, voi Nipsu. Kantakaa vuoteet luolan perälle, keittiökalut heti siihen oviaukon lähelle, oikealle. Missä Nipsu kuhnii? Saisi tulla auttamaan. Nipsu ryntää tänne juoksujalkaa heti, kun muistaa kakun. Kylpyamme. Saanen kysyä, mitä se täällä tekee? Se ei ole luettelossani. Me nautimme kylpemisestä. Siinä voi säilyttää tavaroita. Ei tule kuuloonkaan. Luolassa on jo täyttä. Veli hyvä, amme jää ulos. Minkä takia? Tämä sopisi. Etsin jotain, millä voisin tukkia katossa olevan aukon. Kylpyamme sopii siihen kuin nakutettu. Oikein hyvä. Enää 35 minuuttia. Missä Nipsu voi olla? Piisamirotta, te tulitte sittenkin. Hauska nähdä. No eihän tässä kuumuudessa voi edes ajatella. Ei tietenkään. Istuutukaa vain minne mielitte. No jos minä vähäksi aikaa. Olisi paljon parempi, jos setä pysyisi poissa jaloista ja miettisi vaikka sitä tuhoa ja katastrofia jossain nurkassa. Juotaisiinko teetä nyt, kun piisamirottakin tuli? Juodaan ja maistetaan syntymäpäiväkakkua. Loistava tuuma. Minä keitän vettä. Minä autan. Kiitos, kultaseni. Pikkumyy, mihin ihmeeseen sinä panit sen? Minkä? Muumipeikon syntymäpäiväkakun. Tuonne pöydälle. Ai, pöydällekö? Hemuli, oliko tässä pöydällä täytekakku? Joo, kakku. Ai, kakku. Oli. Siis oli. Ei ole enää. Minun oli siirrettävä se, että saatoin levitellä postimerkkini. Juhu, mihinkäs minä sen nostin? Ihan tähän lähellä. Minä seisoin tässä näin ja sitten... Olisiko se mahdollisesti siirtynyt senään vatsaan vai? Postimerkkeinen on harvoin aikaa syön. Muistan selvästi, että pitelin sitä käsissäni ja laskin sen tähän näin. Onkohan arvon filosofi nähnyt jossakin täytekakkua? Minua ei kiinnosta se, mitä näen, vaan se, mitä ajattelen. Katsokaa kaikki. Kakun päällä oli kermavaahtoa ja siihen oli kirjoitettu muumipeikko. Nostaisiko sitä takapuolta? Sinä häiritset minun tärkeitä ajatuksiani. Ja sinä meidän kakkua! Sinä istut sen päällä! Säkin haisun ääni! Kakku on täynnä karvoja! En tiennyt, että kakku oli siinä. Käskit minut nurkkaan, joten en ole vastuussa. Sivuseikka! Kysymys on nyt siitä, voimmeko me syödä kakkua, jos on karvoja! Ei, kuulkaas. Aivan ilmeisestikään kysymys ei ole siitä. Voitteko syödä kakun vaan siitä, kuka kysymys sen pani nurkkaan? No mitä te naurat, ei ole mitään aihetta. Se tulee! Pyrstötähti tulee! Niin kuin ennustimme! Kiirehtikää turvaan!
Minä lähden katsomaan, siis etsimään Nipsua. Ei häntä voi jättää ulos. Aika on vähissä. Muumipeikko, älä mene. Lyön vetoa, että Nipsu on eksynyt. Muumipeikko. Palaan pian. Muumipappa, onko sinulla kelloa? On, mutta... Anna se minulle. Lähden hänen peräänsä. Hai! Nipsu! Nipsu! Enää 10 minuuttia. Jos emme pian löydä Nipsua, käännymme. Nipsu! Hai! Nipsu, hai! Nipsu! Hai, Nipsu! Muumipeikko! Löysin Nipsun! Tule tänne! Minä tulen! Odota! Täällä! Minä olen täällä! Nipsu! Oletko kunnossa? Kaikki hyvin. Tulitte hakemaan minua. Se on liikuttavaa. Kiitos. Mikä hätänä? Nipsun jalat ovat kuin halvaantuneet. Mitä? Voin hyvin, mutta jalat eivät kanna. Pelko on mennyt jalkoihin. Se on psykosomaattista. Yläpää ei tunne pelkoa, mutta jalat tutisevat. Tervetuloa, Pyrstötähti! Olemme odottaneet sinua! He tulevat. Minuutti jäljellä! Minun luolani! Kantakaa minut sinne! Älä keiku! Saanko esitellä teille uuden ystäväni? Sen nimi on Miau. Sievä kissanpoika. Annoin sen maistaa kakkua. Oho, millaiseksi kakku on mennyt? Jos amme halkeaa, meille tulee pulmia. Niin, ei enää pitkiä sunnuntai-kylpyjä esimerkiksi. Pyrstötähti ei osunut meihin. Me pelastuimme. Miltä Muumilaakso nyt näyttää? Mennään katsomaan! Ei, odotetaan aamuun. Ulkona on hyvin pimeää, emmekä tiedä mitä vaaroja siellä vaanii. Nuuska Muihkunen, mistäs tuo jyrinä tulee? Se tulee takaisin. Mikä se? Mikä tulee takaisin? Katso, meri tulee takaisin. Meri. Juuri niin kuin ajattelinkin. Meri. Meri! Meri! Se on tullut takaisin. Meri! Meri! Meri!
meri on tullut takaisin! Nopeammin! Tule nopeammin takaisin! Jipi! Meri on tullut takaisin! Vei retki hetkeen jänninpään. Miau! Ei käynyt pahoin kellekään. Vaik huimaan syöksyi maata päin, tuo tähti yllättäin. Sen pyrstö tulta löi ja laineet melkein söi. Voi vielä paljon uskaltaa, voi omat tunteet paljastaa. Se polku kauas johtakoon. Meri, meri! Myös rotkoon vuoren onkaloon. Voi vielä paljon uskaltaa, voi Muumilaaksoon piipahtaa. Kun aalto kuohu hampaillaan. Tässä on se antamasi helmi. Muistatko? Sanoin, että löydät vielä jonkun, jolle haluat sen antaa. Niiskuneiti, sinä saat sen. Miten ihana helmi. Löysin sen merestä ja äiti on säilyttänyt sitä, jotta voisin antaa sen sinulle. Oi kiitos, Muumi Peikko. Ja kaikki äänet toi, jo taivas sineen pukeutuu, ja meren silkkiin kuvastuu. Pian valon nostaa ruohopään, ja rapu ryömimään. Ja huuton lokkien soi riemuinen. Voi vielä paljon uskaltaa, voi omat tunteet paljastaa. Se polku kauas johtakoon, myös rotkoon vuoren onkaloon. Voi vielä paljon uskaltaa, voi Muumilaaksoon piipahtaa. Kun aalto kuohu hampaillaan, taas rannan hiekkaa nakertaa.